Kulhosirran vaimeneva hälytys kuuluu Lahden takaa helmikuun toiveikkaassa jatkoilmapiirissä. Argumentoin viehättävästi mielipiteiden vivahteita tasaisiksi, täydellisen ihastuneena kiinnostaviin näkökulmiin, muiden odottaviin katseisiin. Kannabis-sativa ehkä tasoittaa huolestuttavaa kämyisyyden kärryä meissä. Puhutaan kuplasta ja erkaannutaan. Matkaamme ylämäkeen kerran. Minulla ei ole paikkaa mihin mennä ja päästät luoksesi. Rappukäytävässä itsetietoisia boheemeja askeleita. Ovikin aukeaa hälläväliä asenteella. Olemme opiskelevia nuoria, vastuullisia. Miksei? Sulkisiko vai avaisiko kokonaan? Mutta kuluneet lökäpyksit kohahtavat lattialle. Venyvä vaalea vyö kiemurtelee kalsareiden hilseen päälle. Ja näin tapahtui. Aamulla työn alla oleva teksti kutittaa. Pitkäksi venyneen illan jälkeinen huominen merkitsee kahvin ja tupakan nostattavaa nostalgista pauketta. Tapahtumarikasta ajattelua, jota tarrat läppärin kannessa ilahduttavat. Olisiko sinulla aikaa huomenna? Aion kuvata silloin. Kirjoitat reittisi minusta erilleen. Purkaus on ilmeisen vilpitön. Hyvä meno jatkuu kunnallisvaaliehdokkuuteen. Mielenterveys, hammastenhoito ja vanhustenhoito. Mutta ennen kaikkea haluan kuumia baari-iltoja. Nurkassa kyhjättää jonkin silmää tekevän vieressä. Itsevarmuus lopullisesti kasvaneena. Juoda melkoisia määriä, pummia melkoisia määriä, pureskella melkoisia määriä. Katsoa vessan peilistä itseäni, pitkätukkaista, charmanttia miestä. Sen hapan olemus imartelee. Mielipiteillä on näin ollen vankka pohja ja tästä jatketaan. Ei aikaakaan, kun eduskunnassa ihmetellään täysin absurdeja rasisteja. Idioottilööpit huutavat. Kummajaiseni katoaa polkupyöränä yhä syvemmälle kumisevan katkeraan putkeen. Kesäkuussa raittiuspuistossa kaipaan lähellesi. Kuumuutta hohkaava sinä vasten seinää. Vuosien kuluminen on niin hämmentävää, koska jatkamme. Eivätkä muuttuneet tajunnan tilatkaan selitä minulle, kenellekään, miksi. Reikäni täyttyvät sanomattoman tuntuisiksi. Malja vapaudelle. Hapot nousevat närästyksen takaa kaulalle. Kaulan kevyt parroitus rapistelee ihoasi kuin kuivuneet kuusen neulaset.
Sinä syksynä meidän oli määrä hankkia lapsi, pedata vuoteemme toisella mantereella, kaukana juhlivista junteista. Ollaan käyty kaikki Suomen kaupungit läpi, samanlaisia kaikki. Tämä maa tuntuu niin yliajetulta ja julkiselta. Te häijyt paskiaiset, nyt löydätte minut karonkasta, nauttimassa hiipuvasta huumaavasta noususta. Ruumiin rakenteesi on sopiva, varovasti pitkälleen, kukka kerrallaan. Häätävät hyisellä Helsingin kadulla. Juon. Sinun olisi pitänyt näytellä. Juon. Rinta kiirehtimättä rintaa vasten. Juon. Ymmärrän todella. Voin todella pahoin. Olen silti upea, runsaan väsymyksen veistämässä jäntevässä vartalossani, jota nyt syytetään. Olen valmis lähettämään kymmeniä käsiin leviäviä kannanottoja. Kuvatuista tapahtumista suurinta osaa en tunnista lainkaan. Elää lannistuneen raivon keskellä, minä en lannistu. Elämäntyöni tilan ahneus on niin paljon, saumattomassa yksinäisessä olossa. Vilautan viisasta naurua, korahdan, työnnän sen taskuun, työnnän. Kohotan mukin huulilleni, avaan raskaan oven. Pieniliikkeinen päätös ravistelee laskevaa aurinkoa. Pimeys imeytyy poikkeuksellisen nopeasti.